Mitäs muuten Haukkapalalla menee? Sillä menee oikein hyvin. Siis uusia asiakkaita tulee ja siis mä ajattelin, että ehkä pitää laajentaakin jossain vaiheessa. Oikeesti? Mm-hmm. Tai siis ei ehkä just nyt, mut hei, siis ihan mahtavaa, että sä sait toimii. Mun on pakko sanoa, että mua pelotti jossain vaiheessa, että päätyykö toi katastrofi niin kuin jotkut sun ideat. Tai no, oikeastaan kaikki sun ideat. Mut hei, kiva olla kerrankin väärässä. Niinpä. Elämä hymyilee enemmän kuin tarpeeksi. Mitäs pystyisit sä kohta maksamaan ne sun velat takas? Siis joo. Pääsis vaikka korkojen kerran, jos sä haluut. No niin, mut hei! Sille! Otetaan sille. Joo, bisnesnero Don Haukkalalle. Saisiko olla lämmin wasabi-yllätys kylmän aamuun? Ei, kiitos. Okei. Mennään. Kuule nyt. Mitäs tää niin paras leipä? Ei todellakaan. No, elä jää sitä syömään. Hyi. Tule. No entäs jos puoleen hintaa? Jätkää vaikka ilmaisen, se on paska. Helvetti! Janne! Mitä sun on? Mä oon valehdellut sulle ja Talelle. Tästä ruokakärrystä. Bisnekset ei oo mennyt kovin hyvin. Kiitti. Eipä hetki ollut näin luuseri olo. Etä sä oo mikään luuseri? Niin. Muuten vaan lafka konkassa ja mimmitte keuhareita. Ei ne nyt varmaan aina tee. Puhut sä siitä tytöstä, kenen kanssa olit treffeillä? Tää nyt on varmaan vaan tällainen tilapäinen huono hetki. Kyllä kaikki järjestyy. Usko pois. Joku ihana löytää sut ihan varmasti. Niina, ei kukaan ihana halua olla mun kanssa. Sanni, hopi. Vaihdas vaatteet, sua tarvitaan. Ei mun työaikaa vielä alkanut. Eikä alakaan, jos motivaatio on tota luokkaa. Eiks meillä ole henkilöstöpula? Sähän tiedät hienon sanan. Eikö mä meinaa, että Janne tässä tuntee talon hyvin? Joo, siis mä voisin aloittaa vaikka... Sä et työskentele täällä enää ikinä. Sanni,